No jäät kun on lähtenyt, ne meiltä yleensä lähtee tuossa huhtikuun lopussa, viimeistäänkin toukokuun alussa täällä. Niin silloinhan kala liikkuu todella hyvin heti jäittelähön jälkeen. Se pari viikkoa siinä niin se on oikeinkin vilkasta aikaa. Ja silloinhan täältä saa ihan saa kuhaa matalasta, haukeahan saa, ahventa saa, siikakin liikkuu matalassa ja sitten lahnaa toukokuussa. Että se on loistavaa kalastusaikaa kyllä. Joo, avoveteen kun me laitetaan noita verkkoja, niin nehän täytyy tietystikin ankkuroida sinne, että ne ei lähde liikkeelle. Eli riittävän vahva ankkuri, riippuen siitä minkälaista verkkoa käyttää ja minkälaista paikkaa, että ne varmasti pysyy paikalla, ettei ne lähde ajelehtimaan. Niin hyvä ankkuri, nämä laiva-ankkurit on todella hyviä, näitä on monta kokoa ja sitten jos haluaa näihin vähän lisää pitoa, niin tänne varteen voi tänne vaikka jonkun painon sitoa tähän ja näitähän on olemassa, missä on jo valmiinakin ne painot täällä. Mutta tää on ihan ehdoton ja hyvät vahvat narut ihan ehdottomasti. Narun pitää olla vahvaa, että ne ei sitten katkee siellä. Ja katsoo joka vuosi, että ne ei ole rispaantunut eikä ne ole mennyt pilalle. Naru on kuitenkin halpaa tavaraa. Harmittaa paljon enempi, jos se verkko jonnekin häviää. Verkothan pitää merkata kumminkin päin. Eli siellä pitää olla tällainen salko, mikä ylettyy 1,20 vedenpinnan yläpuolelle ja siellä päässä pitää olla liput. 20x20 on se, mitä laki sanoo. Ja silloin kun nämä on syvässä vedessä, eli jos se yläpaula on alle 1,5 metriä ja syvemmässä, niin ei tarvita kuin yksi lippu. Mutta sitten jos se on matalammassa, eli yläpaula on 1,5 metriä ja ylempänä, niin tarvitaan 2 lippua merkkaamaan sitä, että se on pintaverkko. Ettei siihen nyt kukaan vedä perämoottoriansa sitten siihen sun verkkoon. Eli nämä pitää ehdottomasti siellä löytyä, missä on veneliikennettä, laivaliikennettä, nimenomaan moottoriveneliikennettä, mutta sitten taas jos on semmoisia paikkoja, Lahtia, Poukamia ynnä muita, missä ei ole veneliikennettä eikä ole vaaraa, niin siellä riittää, kun sulla on sellainen pytty hyvä, mikä on 15 senttiä vesiraja yläpuolella, se riittää merkiksi. Eli se on ihan lain puitteissa. Keväällä kun siikakin tulee rantaa matalaan, samoin ahven, niin mä käytän monta kertaa ihan 40 verkkoa ihan sen takia, että tällä saisi niinku siikoja ja ahvenia. Ja suht matalassa. Että ihan voi sanoa, että tuommoisesta 2-3 metrin vedestä alaspäin sitten tonne 10-15 metriin, niin siltä väliltä kyllä sitä sitten saa, jos on saadakseen. Mutta käytän 40 verkkoa siinä. Ja sitten kun keväällä toi kuhakin kiertää matalia ja tulee sinne, niin mä oon käyttänyt jopa tämmöisiä iron silkkiä. Tää on hyvin tiukka, siis on vahvaa tämä langaltansa, niin mä oon käyttänyt jopa tällaisia verkkoja. Nämäkin on riimutettuja verkkoja. Tää on 5 metriä verkko vedetty 3 metriin. Tämänkin saa aika matalaa laitettua ja tähän jää hauki kiinni ihan yhtä lailla ja kyllä kestää. Eli olen käyttänyt näitäkin verkkoja. Samoin käytän toki noita Mondoliinan verkkoja. Mutta
Tää on sellainen, että vaikka tulee minkälaista kalaa, niin tämä kestää. Toukokuussahan, kun vesi lämpiää noissa lahekkeissa, matalissa paikoissa, niin tuommoiseen 15 asteeseen, niin lahnahan tulee ja kutee silloin. Ja lahnalle taas käytän tämmöistä, taikka pitääkin käyttää tämmöistä harvempaa verkkoa, eihän se tuommoiseen tiukkaan niin jää iso lahna. Niin tää on tämmönen vinoriimuverkko, 90 millinen on tämä, ja tällä saa semmoista kilon, toista kilon, 1,5 kilon semmoista lahnaa, ja sitä on hyvin matalassa, että se on ihan tuommoisessa 2-3 metrin vedessä se lahna. Niin siinä ei tarvi olla mikään korkea verkko, että tää on parimetrinen verkko tämä näin. Ja lahna on hirveän voimakas kala, niin se vaatii kyllä vahvan verkonkin, ei se muuten pysy siinä, että se kyllä menee, se rikkoo yksinkertaisesti semmoisen heikomman verkon, niin tällä kyllä saa lahnaa ihan tarpeekseen silloin, kun se on kutupuuhissa, niin kyllä sitä tulee ihan verkon täydeltä, kun hyvä lahnapaikka on vaan katsottuna. Mutta se on todella matalassa. Täällä meillähän toi kuha kutee kesäkuussa ja sehän tulee hyvin matalaa, jos on semmoisia kivikkojen reunoja, missä vettä ei ole kuin joku tommonen ihan muutama hassu metri matalampaakin, niin jos haluaa sitä kutukuhaa pyytää, niin sinne kun rujauttaa verkon niin kyllä varmasti kuhaa kyllä saa. Ja samoinhan ahvenhan kutee ihan tuolta toukokuulta jopa tuonne heinäkuullekin asti. Se ahvenen kutu on hirvittävän pitkä. Niin isoa ahventa, niin sitäkin kesäkuussa, toukokuun lopusta kesäkuussa, niin sitä saa tuolta aika matalien penkkojen päältä ja kupeilta ihan ruohikoiden reunoista, missä vettä ei ole, kun ihan se 2-3 metriä, ja sinne jos laittaa tuommoisen 40 verkon, niin kyllä siellä ahventa on. Ihan takuu varmasti. Et sitä kannattaa sieltä kokeilla. Kuhalle taas se verkon silmäkoko, niin se aina sen mukaan, minkä kokosta se vesistössä se kuha on siellä. No nyt kun mennään sitten heinäkuulle, kuhathan on kutenut ja ne rupeaa ja häipyy tuonne selkävesille ja ne on nälkäisiä, ne lähtee syömään, hakee ruokaa sieltä. Me on lopetettu silloin aina toi kuhan pyynti verkolla ihan kokonaan, koska se on hyvin hankalaa sitten saada, koska se ui väliveessä ja pintaveessä ja niin poispäin, niin ei ole ruvettu sitä edes niillä verkoilla jahtaamaankaan siellä eikä pyytämään. Et sitten me on menty ihan uistin hommaan ja pyydetty sitä uistimella, koska silloinhan sitä saa uistimella. Mutta heinäkuussa sitten me pyydetään siikaa. Siikahan tulee syönnölleen ja siikalla kannattaa käyttää kyllä korkeampaa verkkoa. Tai ainakin meillä täällä on sillä tavalla, että tuommoinen 5-8 metriin korkeata verkkoa 40 millin silmällä. Ja tuommoisiin penkkoihin, kun sitä laittaa, missä on tuommoinen 10-20 metriin vettä, niin sillä välillä sitä siikaa on. Ja jos on tasaiset, hyvät, kirkkaat kelit, niin siikaa tulee aika mukavasti. Se on silloin liikkuu ja sitä saa. Mutta sitten taas jos on myrää keliä ja se sotkee oikein noita vesiä, niin se siian pyyntikin kyllä on aika heikkoa silloin, että se ei oikein tykkää noista kauheista tuulista. Se on semmoinen kirkkaan tasaisen kelin kala. Ja sitä kannattaa kyllä heinäkuussa kokeilla, että meillä ainakin on silloin täällä niin kuin parhaimmillaan kesällä sen pyytäminen. Heinäkuussahan on vielä sillä lailla, että tuo taimen tulee pintaan kanssa käymään syömässä, eli jos sitä nyt sitten
haluaa pyytää tuolta, niin silloin kannattaa suht matalaa laittaa tuommoisiin 10 metrin veteen harvempaa verkkoa, niin siltä voi ehkä jonkun taimenenkin sitten saada. Että oikeastaan muuta me ei täällä pyydetä silloin verkolla. Että se on se siika pääasiassa, mitä me pyydetään ja heinäkuun aikana. No sitten kun me mennään elokuulle, niin elokuussa tulee taas iso ahven. Se tulee syönnölle, se tulee tommosiin penkkoihin. Siellä on kuoriutunut pientä kalaa ja sitä on paljon ja tämä iso ahvenhan tulee sinne, missä ravintoa on. Niin se tulee syönnölle ja iso ahventa saa tämmöisistä penkoista ihan, jotka on sanotaan jopa 3 metristä sitten alaspäin tuonne 10-15 metriä. Semmoiseen kun laittaa tuommoista 40 verkkoa, mikä meillä on sallittu, niin sitä isoa ahventa saa kyllä aika kivasti. Että ahvenhan on kasvanut aivan valtavasti ja tuntuu, että se vaan niin kuin lisääntyy. Ja silloin se on hyvä se ahven, kun se ei ole enää semmoista mätimahasta, mikä on sillä, että se on hirveät maharenskat sillä, kun sitä siivoo, että silloin se on kiinteitä, hyvää se ahven. Siellä vaan pitää käydä sitten, kun vedet on aika lämpöisiä jo siihen aikaan, niin kyllä siellä pitää sitten hyvin useasti käydä, muuten se kala menee pilalle. Eli mielellään aamuilloin, jos vaan aikaa on, niin käy katsomassa ne verkot. Elokuullahan me aloitetaan täällä tuo muikun pyynti puolen välin jälkeen yleisesti ottaen ja silloin me mennään tuonne selkävesille syvien päälle, missä on vettä tuommoinen yli 40 metriä, jopa 60 metriä. Et siellä missä me on yleisestikin muikkua pyydetty ja nuo paikat täällä tunnetaan ja tiedetään, niin sieltä sitten lähdetään sitä muikkua tavoittelemaan. Muikustaminenhan on semmoista oikeastaan hyvin tarkkaa hommaa siinä mielessä, että se muikun koko määrittää tasan sen verkon silmän koon. Eli minkälaista muikkua sulla järvessä on, niin siihen kyllä kannattaa hakea just oikean kokoinen verkon silmä. Muuton sieltä ei tule saamaan yhtään mitään ja kyllä siinä kun lähtee vähän tiukempi silmäisellä verkolla, niin tietää sen, että minkä kokosta sieltä tulee, kun siihen rupeaa jäämään sitä muikkua. Et meilläkin täällä nyt oli viime kesänä aika pientä toi muikku, että tarvittiin jopa 15 millin verkkoa, että sieltä sai sitä muikkua. Mutta ensi syksynä se todennäköisesti on sitten sellaista, että sieltä saa jo 17 millisellä, että se kasvaa. Muikkua siellä kyllä on, mutta sieltä vaan nyt sattumoisin puuttuu yksi ikäluokka täällä meillä sieltä välistä. Ja se pääsääntö suurin piirtein siinä muikustamisessa on sillä tavalla, että kun mikä on veden lämpötila-asteet, jos veden lämpötila on 20, niin silloin kannattaa puottaa se yläpaula tuonne 20 metriä, eli metri per aste. Se on sellainen, että sitten välttyy siltä ahvenelta ja särjeltä, mitä ui sitten lämpöisemmässä veessä ylempänä, niin siltä välttyy. Ja kun pistää tällaisen polon sinne ja tästä 20 metriä narua alaspäin ja se kiinni sinne verkkoon, niin tämä kannattelee sitä verkkoa. Ja näitä ei tarvitse laittaa yhtään enempää kuin jokaisen verkkojatan kohdalle. Jotkuthan laittaa näitä ihan 5 metrin välein. No miksei, kyllähän sen saa laittaa, mutta on se hirveä määrä purkkia kyllä siellä. Mutta se riittää kyllä, ei se mitään haittaa, vaikka se verkko on siellä pikkasen näin. Kun kuitenkin siellä on aina vähän virtausta, niin sehän nostaa sitä verkkoa, se kiristää kyllä sitä. Ja tuosta kun se lasketaan näiltä lipuilta alaspäin tänne se naru, päänaru, mistä se menee sinne verkkoon kiinni, niin sinne kannattaa laittaa sitten
puntti, jotta se painaa riittävän alas sitä verkkoa, ettei se kaikista, mikä on päässä oleva verkko, ettei se sitten nouse ylös. Niin mä käytän sitä painoa. Jotkuthan vetää sen ankkuriin kiinni, eli ne lukittee sen sinne ankkuriin. Se on yksi tapa saada se pysymään siellä alalla. Mutta mä oon käyttänyt sitä punttia, se on hirveän kätevä ja nopea, helppo systeemi. Ja sit sä käytät niitä välipikkupuntteja siellä kanssa. No joo, jos on kauheat virtaukset, joskus on, niin että se rupeaa nostaa liikaa, niin sit olen laittanut jopa sinne verkkoon painoa, että se ei nouse ylös. Mutta se nyt on kuitenkin harvemmin, mutta kyllä joskus, jos hyvin tuulee koko ajan painaa niin kuin samalta puolelta tuuli, niin se alkaa se virtaus voimistua ja voimistumaan, niin se saattaa nostaa sitä verkkoa. Niin silloin voi olla hyvä laittaa sinne jatan keskelle joku pieni paino, kilon puntti, että se varmasti painaa sen sinne, ettei se nouse sitten ylöspäin. Mihin kohtaan sä laitat sen puntin siihen? Alapaulaan kiinni. Alapaulaan. Joo. Niin se pitää sen siellä. Kyllä se voi yläpaulaankin laittaa, mutta sitten se ei ainakaan sotkeudu siihen verkkoon, kun pistät sen sinne alapaulaan. Muikkuhan viihtyy kesällä noiden syvien päällä, niin kannattaa kyllä varmaan katsoa sitä omasta järvestään se kaikista syvin paikka, mikä siellä on, niin se on todennäköinen hyvä muikkupaikka ja siihen kun levittelee verkon, niin kyllä sieltä jotakin saa. Tässä vuosien varrella, kun on paljon kalastanut ja niin poispäin, niin meillä täällä ainakin tuo elo, syys, lokakuu, niin ne on aika heikosti antaa kalaa, yleisestikin kuhaa, haukea, siikaa, ahventakaan, niin ei hirveästi saa. No elokuussa toki ahventa saa silloin sitä matalista, mutta kuhakin niin se katoo niin kuin sitä ei tahdo saada millään tuolta enää verkollakaan. Ja me on keskityttykin yleisesti ottaen silloin enempi tuohon muikun pyyntiin, sitä muikkua tulee ja on jätetty sitten vähemmälle nämä isommat petokalat ja niiden pyynti. Mutta sitten mennään marraskuulle. Marraskuullahan tulee muikku kutupaikoille, eli se tulee näihin matalan penkkoihin, rantapenkkoihin. Ja silloinhan kannattaa tuolta syvien päältä siirtää ne muikkuverkot tänne rantaan ja rantapenkkoihin, niin ne voi sitten laittaa hyvinkin matalaa ja sieltä kyllä sitä muikkua saa. Ja marraskuussa, kun se muikku tulee kuvulle ja silloin petokalakin lähtee hyvin taas liikkeelle, niin levitellään taas noita harvempiakin verkkoja ja sitten rupeaa saamaan kuhaakin ihan hyvin. Ja kuhaa saa kyllä ihan, vaikka laittaa ne verkot tuonne talvisyvyyksiin, sitä saa oikeastaan aika monesta paikkaa kyllä. Että kyllä se täällä meillä, niin sitä saa lähteä ihan tuommoista 10 metristä alaspäin niin kuin pyytämään ja kyllä sitä löytyy. Samaten haukea tulee ihan hyvästi, kun ne jäljestää oikeastaan muikkua tuolla ja sitten kun ne itsensä syö ihan turpeeksi, niin ne liikkuu paljon. Ja nyt oli viime syksynä, juuri marraskuussa, joulukuussa, niin oli poikkeuksellisen hyvin tuli kuhaa, että sitä tuli aivan todella hyvin marraskuussa vallan, niin sitä sai aivan hyvin. Ja se on jatkunut jopa tänne talvelle, että nyt tammikuussakin, ja mitä on kuullut, niin muualtakin päin, niin on saatu aivan muhkeita kuhasaaliita. En tiedä mistä liian johtuu, mutta tässä on ollut semmoinen 3 kuukautta ollut sitä aikaa, että kuha on ollut todella hyvin. Että siitä ei ollut kyllä minkäänlaista puutetta eikä pulaa. Marras-joulukuussa, kun veet vielä kylmiää ja tulee tuo siika kudulle, niin siikaahan saa
hyvin matalasta. Se tulee ihan noita rantoja kiertelemään ja etsiin kutupaikkoja ja kudulle. Niin silloin tarvitsisi laittaa siialle pyynti niin ihan niin matalasta kuin ikinä vaan verkon pystyy laittamaan. Eli ihan tuommoisesta 2 metrin vedestä alaspäin tuonne 10 metriin, niin sille välille kun laittaa, niin se todennäköisesti se kala on siinä 2-5 metrin vedessä, mistä sä sitä saat kaikista eniten. Ja sinne kun laittaa sen kokoista verkkoa, mikä on se siian kanta siellä järvessä, ja siellä se tulee yleisesti ottaen se suurin siika tulee just silloin ennen jäitä. Se on silloin marraskuussa, joulukuussa on se kaikista suurin siika ennen kuin se vesi jäätyy. Et sitä täytyy ihan niin matalaan kuin vaan pystyy ja kärsii verkot laittamaan. Jos on semmoisia kivisiä rantoja, niin ne on erittäin otollisia hyviä paikkoja. Et sitä kannattaa kyllä kokeilla ja sitä saa ja sä saat sieltä siijassa hyvät mäditkin vielä kaiken lisäksi. Et tässä on suurin piirtein tämä kierto täällä meidän leveysasteella, kuinka se menee. Ja jokaisella järvellä tietysti on omat ominaisuutensa ja niihin oppii. Ja ne jokainen siellä paikallinen tuntee ja tietää paremmin. Mehän ei pystytä sanomaan, että mitenkä tilanne on Inarilla. Se on aivan eri järvi. Mutta näin se yleisesti se homma menee. Että ei mitään muuta kuin menkää kalastamaan. Jos tästä jollekin on apua ja oppia, niin hieno homma. Siinä oli paljon mielenkiintoista infoa. Joo, kyllähän sitä tarinaa riittäisi varmaan vaikka kuinka ja paljon, mutta tämä oli semmoinen yleiskatsaus, kuinka se täällä nyt meillä Päijänteellä tämä homma toimii. Mutta meillähän ei ole mitään kokemusta, jos mennään niin kuin jokiin pyytämään tai merelle tai tuonne, että ne on sitten ihan oma juttunsa. Mutta suurin piirtein näinhän tämä homma pyörii. Kyllä. Nähdään ensi videolla. Se on moro. Katellaan. Morjens.